Se rupes tapahtuu. Kuus pinni. Et päätyy mikään. Kyllä maksaa joka tapauksessa. Okei, potentiaali on 372. Previkkaa päätyy. Hittolainen, kun tohon olisi iskenyt ton kaasumaskin. Kyllä muuten makselee! Size does matter! 4 pinniä jäljellä, let's go! Europanos. Joo, premikka päätyy vaan. Kareni päätyy! Ei, hyi helventti! Tää oli, 2 katteri muuttu superiksi, että en mä tiedä onko toi nyt vartavasti superi. Se alkoi vaan tolla stackerillä. Pari X-Facea lisää, kyllä. Hittolainen, kun se ei nyt osaa premikkaa laittaa päätyy. Joo, mikä tahansa päätyy. Kaasumaskiukko päätyy. Hyi helvetti, kun se ei osaa... Mikään ei mene päätyy. No, 1000x osuma. Nyt vika. Come on. Kareni päätyy. Voi, ja vikalla ei edes tullut konnektia. Mut hei, 1000x. Tuhat täksä.